Onko täynnä? Ne on täynnä. No älkää mua. Ne on täynnä. No älkää mua. On täynnä. Kimmo, se sekoitti vaan pulveri tähän joukkoon, ei oo ihme, että täyttä. Ai että. Se on hyvä, että maistuu. Joo, näin ne rekkaminen. Joo, har. Joo, har. Joo, har. Joo, näin on. Tää tulee Facebookiin. Tämä mä leikkaan pois. Tietenkin parhaan pala. Joo. Tämmöisessä paikassa me nyt sit ollaan majoitettu. Toistaiseksi. Siinä on meidän eväitä ja Mika se vaan on vieläkin ihan hengissä kun se syö. Niukin nauki. Slår du en boll till eller smurfar du på knäna? Allt du kan göra i en smurfig macka.